Hei, mä oon Henkka Nyholm, mä oon kuntavaaleissa ehdolla numero 316. Mä asun täällä Herttoniemessä tuolla Peuratiellä ja viimeksi vuonna 2013 tein tämmöisen poliittisen tilannekatsauksen Herttoniemen asioihin. Nyt mä ajattelin, kun kuntavaalit on ovella, niin ylipäätänsä käydä vähän läpi, mitä 2017 tuo tullessaan Herttoniemelle. Hertsikaan kohdistuu rakentamista, esimerkiksi tää parkkis niin antaa tilaa nyt asuntorakentamiselle. Uusien rakentamiskohteiden myötä myös Herttoniemen asukasluku tulee nousemaan. Esimerkiksi tässä näin rakennetaan 1500 uudelle hertsikalaiselle uusi koti. Samalla koko tämä palvelutarve tässä esimerkiksi tällä alueella tulee tukeutua Herttoniemen rannan palveluihin ja niitä ei saa missään nimessä karsia. Herttoniemi tarvitsee myös lisää palveluita. Me tarvitaan oma uimahalli. Uimahalli auttaisi paitsi koko aluetta, Laisaloa, Tammisaloa, Roihuvuorta, koko tätä Herttoniemeä ja Herttoniemen rantaa siinä mitä me tarvitaan. Me tarvitaan uimahalli. Meille on osoitettu uimahallipaikka tuossa kartanon pohjoispuolella, mutta sitä tonttia itsessään on jo karsittu ja rahatkin vietiin Vuosaareen. Nyt me tarvitaan uusi hanke ja se voisi olla tässä. Me ollaan päättämässä syksyllä uudesta kaavasta, joka liittyy tähän megahertsiin ja samalla mä oon puhunut jo aluesuunnittelijan kanssa, niin se kaava tulee mahdollistamaan tällä tontilla oman uimahallin. Tähän metrovalvoman viereen rakennetaan Suunnittelijan kadun siltaa. Se työ tulee olemaan tosi pitkäkestoinen, koska siinä rakennetaan metroradan yli ja se tarkoittaa, että vaan öisin voi rakentaa. Mutta tässä nyt sitten tulee yhdistymään hyvin toi uusi megahertsin alue ja sitten tää vanha Länsi-Hertsikka. Länsi-Herttoniemessä iso kysymys on melumuuri. Nyt vihdoin ollaan siinä pisteessä, että tää on oikea hanke. Nyt kun me rakennetaan Suunnittelijan kadun siltaa, niin myös tää alkupää tästä melumuurista tulee rakentumaan. Nyt pitää vaan katsoa, että se rakentuu tosiaan koko tältä pituudelta, eli Herttoniemestä Siilitien asemalle asti. Me ollaan saamassa siitä loppupäästä myös hanke, mutta siinä pitää katsoa, että ei mennä siitä, mistä aita on matalin, vaan oikeesti hoidetaan tää asia kuntoon. Tää on Helsingin kovimpia melusaastepaikkoja. Tässä asuu ihmiset ihan Itäväylän vieressä ja ilman mitään meluntorjuntaa. Uuden yleiskaavan asuntorakentamisesta 1/3 on täydennysrakentamista ja tää tulee osua myös Herttoniemeen. Me ollaan parhaillaan tässä Mäenlaskijantien kaltseilla, jotka yleiskaava mahdollistaa rakentamiseen. Samalla kukaan ei ymmärrä sitä yleiskaavasta mitään, kun se on sellainen pikselikartta, niin tämä voi myös säilyä. Mutta Herttoniemeen tulee täydennysrakentamiskaava. Ja siinä pitää katsoa, että yhdellekään kaltsille ei rakenneta. Eli louhintaa ei saa toteuttaa täydennysrakentamisen myötä. Ei yhtään. Mä pystyn niistä aikaisemmista kaupunginsuunnitteluviraston ideoista täydennysrakentamiskohteista Hertsikaan, niin mä pystyn yhden osoittaa, joka on ihan ok ja ihan fiksu. Kaikki muu on louhintaa ja ei. Kaupunginsuunnitteluviraston aikaisemmassa täydennysrakentamissuunnitelmassa Länsi-Hertsikalle, niin tää oli ehkä ainoita fiksuja paikkoja. Ja tässä tosiaan ei käytettäisi louhintaa. Samalla kun kaupunginsuunnitteluvirasto on ajanut kuin kärvettä pyssyyn tätä täydennysrakentamissuunnitelmaa ylipäätänsä tänne Länsi-Hertsikaan, niin Länsi-Hertsikassa on tehty täydennysrakentamista. Mutta ei niin kuin virasto on tahtonut, vaan niin, että taloyhtiöt on saanut rakentamisoikeutta ja sitten ne on suunnitellut rakennukset niiden talopiiriin. Ja näin me ollaan saatu tänne lisää koteja Herttoniemeen. Ei viraston kautta, vaan ihan yksittäisten taloyhtiöiden kautta. Tätä pitäisi ylipäätänsä tehdä laajasti Helsingissä, eli täydennysrakentamista toteuttaa antamalla lisää rakennusoikeutta taloyhtiöille. Herttoniemi-talo on purkuuhan alla, eli Länsi-Hertsikas oleva kirjasto ja nuta. Tätä ei saa purkaa niin kauan kuin tässä on palveluita, mutta mä oon sitä mieltä, että sitä ei saa purkaa edes silloin. Me tarvitaan julkista tilaa täällä Länsi-Hertsikassa ja täällä ei ole ollenkaan sitä. Ja tää olisi hyvä paikka. Mä tuun esimerkiksi telttailemaan tuolla, jos purkuuhka päätyy siihen asti, että tässä on työmaakoneet tässä pihalla. Parhaillaan suunnitellaan asemakaavaa tähän sairaala-alueelle ja liikuntapuiston alueelle. Se tulee tarkoittaa, että sairaala ja terveysasema korvaantuu kerrostaloilla ja asumisella. Ja tässä näin parkkipaikalla, niin parkkipaikka puolittuu ja tuohon eteläosaan tulee rakennus. Ja tää säilyy tää pohjoispuoli parkkiksesta parkkipaikkana, mutta samalla sitten tää kuusikko tässä vieressä, niin tähän tulisi lähipalvelurakennus ja se poistuisi kokonaan.
Lisää Hertsikasta ja muusta kaupungista osoitteessa henkkanyhmä.fi.